Magasiini on aloittanut toimintansa 1859. Tämä on varsin jykevistä hirsistä tehty rakennus ja kaksinkertaiset seinät, etteivät varkaat pääse. Ja vuodesta 2000 alkaen täällä on ollut tällainen kirkkokahvila, eli Jumalan palvelusten jälkeen täällä on seurakunnan lähetystoimi pitänyt kirkkokahvilaa. Täällä avattiin tällainen kirkkohistoria-näyttely, joka käsittelee toisenlaista kirkkohistoriaa ja nimilyhenteenä on Kihinä. Ja tässä museossa sitten on vielä, kun tänne aikanaan ennen tätä näyttelyä on kerätty tällaista viljan käsittelyyn ja rakentamiseen liittyvää esineistöä, niitä on täällä seinillä ja seinustoilla edelleenkin nähtävänä, että varsin monipuolinen kokonaisuus tällaisesta töysäläisestä perinteestä tänne on saatu tallennettua.